Miksi tämä ovi oli auki kun tulimme? Tämä ovi oli kyllä kiinni kun lähdimme. Ei se mitään. Avoimien ovien päivä. Me matkustettiin Tikstuun kanssa 2 viikoksi kohti Amerikkaa. Tästä alkaa 4-osainen videosarja, jossa me matkustetaan läpi Amerikan kaupunkien. Me ollaan täällä oikeesti tän katumyyjän kanssa kolmista. Matka alkaa Los Angelesista ja päättyy samaan paikkaan, mutta mitä siinä välillä tapahtuu? Muun muassa kusetettiinko meitä auton kanssa. Saatiin auto, missä syttyy moottorin vikavalo. Vierailtiin Universal Studiosilla. Siis toi paikka oli magee. Tunnistaako joku mitä autoja siellä on? Käytiin Disneylandissa ja no, tästä seuraavasta asiasta ei tarvii puhua. Ei jumalauta. Hävettää. Mitä? Hävettää jotenkin. Ajettiin kohti Las Vegasia, syötiin hyvää ruokaa ja vierailtiin kasinolla. Sanoin kuvailemattomia asioita tapahtui läpi matkan, mutta tässä se ehkä isoin. K. Mitä vitsi? Siis... Wow. Tervetuloa seuraamaan meidän matkaa. $183 Uberilla tästä meidän hotelliin. tilata kanava ja... Mutta ihan alkuun vuorossa pakkaaminen. Mä oon kuvaamassa Jenkeistä semmosen halpa vs kallis ruokakauppavideon. Mun on pitänyt käydä ostamassa Suomesta Lidlistä tavaraa. Pistetäänpä ensimmäisenä nämä ruuat tänne. Nyt säästetään vielä. Mennään omalla vesipulloa täällä ravintolassa. Tää on luultavasti viimeinen ruoka Suomessa. Ei varmaan kyllä ikinä, mutta niinku nyt. Aika. Tässä on luultavasti todella vähän kaloreita verrattuna jenkkisumiin. Mistä meidän lento lähtee? En itse asiassa tiedä. Et tiedä. Nyt on kaikista kuumottavin tilanne, koska ilman tätä me ei päästä maihin. Eli meneekö mun ruokaostamiset? Mahtuuko ne tuohon? Paljon se näyttää? Sinnehän menis vielä... Vaikka Iivo menis mukaan. Haluatko säkin katsoa, että paljon sulla? Joo. Päästäänkö se Trumpiin näikälänsä? Kato! No helposti. 14 kiloa. Sinne ne nyt lähti. Ehkä saatiin sinne, mutta mitä se kyseli, että onko meillä? Kyselyt. Siis ihan kun me oltais niinku jotain pahoja poikia tällä liikenteessä. Joo, geitti piti mennä kiinni noin 15 minsaa sitten. Ei oo puoletkaan vielä mennyt siitä. Sanoin tuossa äsken noille Finnairin työntekijöille, kun mulle sanottiin, että hyvää matkaa, niin sanoin vaan, että samoin. Siis noille tiskimaisille. Lento oli lopulta yli 12 tuntia pitkä, joten siitä sai vetää ässät hihasta ja keksi kaikki keinot, miten saa pidettyä itsensä virkeänä. Koko lennon aikana minä tai Tikstu ei kumpikaan oikeastaan nukuttu, joten lento meni elokuvien ja Titon pelailujen parissa. Ruokaa sai ja hyvää oli, mutta oli mun elämäni ensimmäinen oikeesti pitkä lento ja sen kyllä huomas ja tunsi. Yhden pienen valvomishaasteen jälkeen me oltiin perillä Los Angelesissa. Meikäläisen laukku löytyi nopeasti ja selvittiin ainakin ensimmäisestä tommosesta läpimenosta. Tullilla oltiin siinä ja tullikaverin kanssa juteltiin ja kyseli, että mitä myö tehdään ja mihin myö mennään. Ja aika tarkasti kyseli ja vähän yllätyi, että no, se kysyi, että mitä myö syyään, niin sanoin, että burgereita ja mahdollisimman paljon kaloreita. $183 Uberilla tästä meidän hotelliin. tilata kanava ja pistä käntä-lahjoituksia tulemaan, niin mä ehkä päästään vielä perille. Pitääkö meidän tutustua heti Lossiin tähän underground-meininkiin ja mennä niin sanotusti underground? Eli... Olisiko metro hommia? Vajaata $200 me ei todellakaan haluttu maksaa matkasta hotellille, joten me päätettiin ottaa bussi, sen jälkeen metro ja säästettiin noin $170. Kato mikä tuossa eessä. Juma! Heti. Onhan täällä tuttuja nyt.
Jennifer Aniston, meidän luokanopettaja. Tää on ihan sairasta. Siis kattokaa. Ei terve. Sitten me lähdettiin hakemaan avaimet meidän majapaikkaan. Tikstu yritti 5 minuuttia avata ovea ja sitten tapahtui tää. Kato. Se olikin auki. Siis hetkona. Miten sitä ovi on auki? Siis se oli auki. Oho. En tiedä, onko ikinä ollut näin prima Airbnb:ssä. Tää on niinku aika priimanen, paitsi yksi karva jäänyt tähän. Pitäisikö valita rahaa takas? Me lähdettiin nyt etsiä jotain ruokaa meille. Nimittäin kello on siis tätä paikallista aikaa 8:30 illalla. Ja mehän lähdettiin siis Jyväskylästä 10 aamulla. Eli noin 24 tuntia sitten ollaan jo lähdetty. Suomen aikaa 6 aamulla. Mut hei, tiedätkö mitä? Pysähyppä. Ja katsoppa tonne tien toiselle puolelle. Siellä ois yksi paikka, kuule. Mä oikeesti ajattelin, että tullaan oikeesti jenkkeihin, losiin. Me ollaan niinku Hollywoodissa. Tää on ihan törkeästi porukkaa. Me ollaan täällä oikeesti tän katumyyjän kanssa kolmista. Tää on hyvä nyt, kun tää on off-season, tiiäksä. Niin. Et silleen, mä jopa ehkä enemmän tykkään tällä. Nyt meillä on autenttinen amerikkalainen ruokakauppa testissä nimeltään... Mikä tän nimi oli? Trader Joe's on paikan nimi, mutta tää ei mun mielestä näytä niin amerikkalainen. Eikö? Ei, tää on aika terveellisen näköinen. Siis tää on mun ensimmäinen ruokakauppa Amerikassa, niin tää on se mun näkemys nyt niistä sitten. Ja tässähän kävi, niin kuin kaikki oletti varmaan, että me nukahdattiin aika nopeasti, mikä toisaalta on hyvä juttu. Nimittäin nyt on käytännössä aikaero selätetty. Näitä on paljon somessa kehuttu, joten nyt pitäisi olla niinku oikeasti hyvä tuote. Ei ollut ainakaan hyvä vuosikerta, mutta on muuten sitten ihan piripintaan täytetty. Ja hampaiden tiputukseen. Tää ei maistu niinku Celsiukselta, ei Nokolta, ei Monsterilta, ei Red Bullilta. Tää maistuu Ghostilta. Tää on niinku... Tää on todella mehumainen. 3/5. Ei tää nyt semmonen oo, mitä mä ensimmäisenä lähtisin tuolta ostamaan. Mutta ei tää nyt pahaakaan oo. Mitä? Tää on hyvä. No niin, shoutout kaikki kauppiaat. Ottakaahan tää nyt kauppoihin sitten. Niin pääsee lipittää Suomessa. Heti ensimmäisenä aamuna me lähdettiin suorittamaan maratonia Los Angelesin halki. Toi saattaa kuulostaa yllättävän helpolta, mutta Los Angelesia ei todellakaan ole suunniteltu kuljettavaksi kävellen, joten toi oli oikeesti melkoinen matka. Sen matkan aikana me törmättiin johonkin aika isoon julkkikseen. Koko video löytyy Tikstuun kanavalta, kannattaa käydä katsomassa. Näyttää hyvältä. Porsaa. $35. Joo. Pikaruuasta. 2 tyypi. Mut se on niinku 30 vaattiralla. Ui, että miltä. Nyt näyttää hyvältä versus. Kato tota juustoa. Mitä mieltä olit Shake Shackin burgerista? 5/5. Ei voi sanoa kuvalla. Ihan törkeä hyvä burgeri. Seuraavaksi oli vuorossa auton vuokraus. Tai no, ei se kyllä toi auto ollut. Tää auton vuokraus oli meille melkoinen säätö. Tästä kuulette paljon tämän videosarjan aikana, joten kannattaa pysyä kuulolla, miten meiltä potentiaalisesti yritettiin vedättää rahaa. Tässä nyt kävi klassiset. Toyota RAV4 piti saada. Mitäs meillä kävi? Eipä ollut. Ja mitä vielä? Piti maksaa lisää halvemmasta autosta, minkä siis mä halusin siksi just maasturin. Mä maksan siitä ekstra, että mä saan maasturit pääsee ajaa korkeammalla. Joten jos ootte vuokraamassa autoa, niin älkää ootteko, että saatte sitä autoa. Ei todellakaan. Ja siis parasta oli se, että me jouduttiin oikeasti siis maksaa lisää tästä. Jos mulla olisi ollut tarpeeksi ikää, niin me oltais saatu BMW X5. Kelatkaa sitä.
Joku saattais sanoa, että mitä työ valitatte, mutta sit kun on maksanut 1200 € tästä, niin mun puolesta saa kyllä Mun valittaa. puolesta saa valittaa oikeesti. Huomaa kyllä, että ei oo ihan samaa tasoa kuin meikän kotibemari, nimittäin vitsi mikä ratin kääntyvyys. Eiks tossa ole Toyota RAV4? On! Voi vitsi. Siis mitä? Ei, vetikö ne meitä nenästä? No, mitä lottot? Ei saa. Ensimmäistä kertaa autolla Los Angelesissa voin sanoa, että oli helpompaa ajaa kuin Helsingissä. Sitä ollaan suorittamassa tietä maailman kalleimman ruokakaupan parkkiin. Saa nähdä, että onko myös maailman kallein parkki. Se mikä täällä on erona Prisman parkki on se, että täällä oli siis tyypit ohjeistamassa, että menet tohon, sä tohon ja te tonne. Ei oo peruspaikoissa tommosta. Mut tiedättekö mitä? Tää on ilmanen. Tässä on nyt tuotteita eessä. Vähän näitä halpoja ja kalliita. Voitte nyt ihan miettiä, että kumpi on ehkä kumpi. Video kannattaa katsoa, miten tässä kävi. Mitään. Sä saat tuolta toisesta kaupasta 2 kuukauden, ehkä jopa 3 kuukauden ruuat samalla hinnalla kuin kuukauden ruuat tästä toisesta kaupasta. Ehkä jopa 4 kertaa. 4 kertaa ainakin. Tultiin tosta meidän majoituksesta pois, niin Älä ehkä kuvaa tää vähän avoimet. mitä tuossa Tito tuossa vaassa on tuolta? Ei se vessa ollut vissiin käytössä. Älä ehkä loi tubeen tätä juttua. Oliko putki rikki vai? Miten ne niinku päätö oikein? Älä please kuvaa, älä. Jos sä oot pelannut GTA 5, sä oot periaatteessa käynyt Los Angelesissa. Musta siis tuntui koko matkan, että mä oisin ihan kuin pelissä. Toi näytti siis vaarallisen samalta kuin GTA 5. Sitä ollaan tultu ehkä odotetuimman pikaruokaravintolan pariin täällä Jenkeissä, nimittäin Raising Cane's. Ja siis, mistä tietää, että ollaan oikeesti Jenkeissä? On muovipillit No katoppa sitä kuvioa siinä. ja Amerikan lippu tässä Kaikkialla. mukissa. Kaikkialla Amerikan. Ihan sama missä on, niin on lippu. Tätä on odotettu. Ja täällä pitäisi olla soossi. No siellä on soossi. On hyvä soossi. Onko hyvä? On. En ymmärrä ehkä ihmisiä, ketkä ottaa sen niinku siis tämmösen mukillisen soossia. Vai että nyt pitäisi sitten olla niinku amerikkalaista kauppaa. Tää on niinku Amerikan Prisma. $148. Se tekee euroissa mun mielestä. Nyt on luvassa sitten niin jenkki juttu. Siis kun et sä ihan oikeesti. Mä tykkään juustonappusta. Onko vähän liikaa? Kyllä ei riitä meikäläiset kyllä tommonen. Pitää olla kyllä vähän isompi pitäis kyllä olla. Siis varmaan 100 eri vaihtoehtoa muroja. Ja ei siinä. Ja ei oo terveellisiä kyllä. Joo, kaikki on jotain tällaisia. Tämmösiä. Siis kato niinku, kuinka paljon erilaisia Pringles-makuja. Suomessa on niinku ihan muutama. Mulla oli Pringles joulukalenteri, siellä oli kaikki perusmaut. Miksi siellä ei ollut tämmöstä tai tommosta? Tää on oikeesti niinku surullista. Mieti, että lapset syö tällaista koulusta. Siis kato kuin niinku hirveelle toi näyttää. Ihan oikeesti. Ja sinnehän lähtee sitten ensimmäinen ostos. 2 litran limu. 97 senttiä. Onko niin vähän? Tiedätkö mitä ei myöskään täältä löydy? Oh, Monster Mule. totta. Perhana jos sitä tulis. Mä kyllä ostan kyllä matkalaukun täyteen sitä. Joyride, eikö tää ole se tubettaja? Joo, se on se Tomipäkki. Siinä on Tito Svodka. Tiedätkö mikä täällä on erilaista verrattuna Suomeen? No. Äijällä ei riitä ikää nauttia moissia. Ei oo man. Suomessa on ihan hullut limuhyllyt. Niin on. Oikeesti. On Suomessa paljon energiajuoman vaihtoehtoja. Siis voisi veikata jopa, että enemmän kuin täällä. Pakko nyt, toi oli aika hyvä, kun aiemmin testattu. Pakko ottaa semmonen. Tossa on Titos salsa. Con gueso. Tos niinku... Hei, otetaanko... Katokko... Tos... Titos. Tos Titos. Salsa. Tos Titos salsa. Älä koske siihen.
Tällaista ollaan taas. Tällaista ollaan taas vyöostoksella, kun joku unohti vyönsä johonkin. Siis ei, se löytyy sieltä jostain. Onko liian iso? Oh. Jää pyrstö roikkuu tonne perälle. Nyt on aika tullut testata. Mitä? Lunchly! Hei, tota mä oon halunnut testata. 12 grammaa proteiinia. Siis tää jos joku on surullista. Miettikää, siinä on niinku amerikkalaisen lapsen kouluruoka. Kool-Aid meidän pakko testata. Oot sä testannut? Tehdään ehti ekana se. Ei muuta kuin rakentamaan sitten vaan. Sen näköinen setti. On muuten pikkusen isot mikrot täällä Amerikassa. Mitä helvettiä. Semmonen herkku. Ihan sama kuin roiskeläppää söis. Miten lähtee tää Kool-Aid? Vai että roisken läppä. Siis vähän se tomaattikastikin siinä oli ihan hirveä. Saarioisen pizza, sit siihen kokkikartano sipsejä ja sen jälkeen vähän, mitä, fatserisuklaata. Niin. Mieti kuinka kovaa se olisi. Voi sanoa, että ei ehkä niinku... Ei kannata sinne Muuramen kouluihin tämmösiä välipaloja ostaa. Mitä? Miksi tämä ovi oli auki kun tulimme? Tämä ovi oli kyllä kiinni kun lähdin. Minä tsekkasin monta kertaa. Onko tavarat tallella? Kyllä tää näyttää, että täällä niinku... Voiko se olla oikeesti, että niinku... Me vaan unohdettiin sen niinku auki. Eikös mä pränkännyt sua, että se ovi jäi auki? Ei, kyllä täällä nyt tosta tavarat vielä olevaa. Jep. Ei se mitään. Avoimien ovien päivä. Tässä on tämmönen burrito, mikä siis ihan loistava tuote, vaikka no ei se ehkä ihan nyt tässä kuvassa siltä näytä. Budjettireissaajan valinta syödä. Ja sitten meillä on Ghosti. Ei oo tullut mitään muuta energiajuomaa täällä vedettyä kuin näitä Ghosteja. Ei ole niitä eri Ghosteja nyt löydetty. Kaikissa kaupoissa on ollut vaan ne samat Ghostit, vaikka noillakin mun mielestä on noin... mitä mä netistä katoin, joku 20 eri makua. Mä haluaisin edelleen löytää sitä Swedish Fish makua, koska se kuulemma on niinku kaikista paras noista. Tätä on odotettu. Tätä on etitty. On kyllä hyvä tuote. Niin, siis jos löydätte jostain Suomesta, niin testatkaa Ghostia. Mitä? Mistä se tuli? Mikä? Yö. Mitä Mistä se tuli? Ja siitäkin vaan klink. Siinä oli meidän ensimmäisen, Mitä sanoisin? 4. Ensimmäisen 4 yön sviitti ja nyt on luvassa paikan vaihto. Mutta losista me ei lähetä vielä yhtään minnekään. Nimittäin ennen kuin me losista poistutaan, me käydään vielä Universal Studiosilla, mutta sen jälkeen ratti kohti Anaheimia. Ei jumalauta. Hävettää. Mitä? Hävettää jotenkin.